Okei, tervetuloa katsomaan 3. osaa tähän lajiin. Ainahan tää laji komalta okei. Missä sä olet, Amos 35? Mä oon tän ihmeespavinilla. Mennään siihen Earth Gameen. Joo, mennään. Mikä tää Forge on? Mikä on? Tänään sä seuraa mua, mister. Mennään mun suojat päälle. Mennään. Kato toi Forge. En mä tiedä. Tai Mennään. joku Tule! Earth Gameen. Tule jo. Mennään itähän. Missä sä oot? Earth Gameen spavinilla. Tähän. Mihin? Siihen ei ihan reunimmaiseen. No mä menin nyt siihen. Ai sinne reunimmaiseen. No mä tuun uudestaan. Ai ei ihan reunimaisen. Niin, siihen sen viereen. Minne sä menit? Okei. Tää lukee pelitilasi on vaihdettu. No niin, nyt mä osin... Täällä on hirveä pommitus käynnissä. Miksi? Mä painoin sitä ei-reunimmasta. Tää ei toimi. Onko sä Amos Puukko vai Sinkka? Hello, what? That's the sky. Kato. Kuka ampuu? Ylhäällä. Oi. Matias! Kun sä painat ei-reunimmaista, niin silti tulee tää samanlainen. Onko se sininen vai punainen? Punainen. Sininen. Onko tää samanlainen kuin se ihan reunimmainen? Ai se maalain. Ai niin se, joka ei oo maan alla. Niin. Joo, mä oon siellä. Onko se sininen? Onko se maan alla? En. Mä oon sellaisessa... Hyökkääks siniset nyt punaisten tukikohtaan? Hyökkää täällä. Mä näen sut! Amos! Ei tapeta toisiaan. Sut tapettiin. Pahoittelut, jos ei oo tullut videoita. Se on ollut Matiaksen vika. Ei oo vaan meidän, koska meillä ei oo ollut aikaa tehdä. Niin just. Meni gratsi, jätkä. Ai. Kuka mua löi apua? Siniset jyrää, punaiset on syvältä takasta. Ei. Kato, ole nyt on hyvä. Ei! Juuri aikällä. Mennään nyt siihen ihan reunimmaiseen. Okei. Fuck you. Täältä reunasta on hyvä. Tydy! Odotetaan. Mä en sopinut sitä reunimmaista. Mennään tähän reunimmaiseen, Amos. Joo, nyt me ollaan niinku maa alla. Mä oon punainen, mä näen. Näki! Moi! Painetaan ylöspäin. Joo. Matias! Tiedätkö tätä juttua? Että jos Hypätet pois! kaivat Netheristä ylös, niin pääset sellaiseen pohjakiviin. Tiedän. Mitä? Tiedän. No hyvä. Mä tapan sut. Miksi tappaisin? What the? Mä kuolen! Hähä! Epireilua, Ali Ervi. Mä rikoin tää voi rikkoa hehkukiveä, mulla on hehkukiveä revis siitä.
vissiin yhden päivän me rikotaan ihan hirveästi hehkukiveä. Me rikomme melkein kaikki hehkukivet täältä. Täällä on sininen. Voi vitsi. Tää on joko meidän tämmönen ampumispiste, Amos. Joo. Jos tämä Ei on rikota valkoista. tätä. Joo. Ei rikota tätä ampumispaikkaa. Rikotaan. Ei rikota. No ei. Mä rikon kaikki pohja. Hehkille. Mä murskaan hehkukivet lapiolla. Rikotaan kaikki hehkukivet. Joo. Murskataan tää koko paikka. Hetkinen. No. Ja tuu tänne ihan... Onko säkin huomannut, että meidän nyt niin videoita ei ole ollenkaan kommentoitu? Tai semmoista. Kommentoi. Juu, se on Matti ja muutkin on tehnyt Minecraft. Ja jos sä tuut tähän reunaan, niin Matias. Niin missä on meidän se? Ja sit kun sä katsot ylöspäin, niin sä pääset siihen meidän maamaailmaan. Tuu Matias kattoo. Tuu ampumapaikat tänne reunaan. Minne reunaa? Tänne ihan laitaan. Sä näet tällaiset pikkuportaat. Joo. Näetkö? Joo. Tuu niille. Onko se niillä portaille? Olen. Kato tonne ylös. Miksikä sehän voi tässä Kato. samalla sulle päivä. Joo. Laittaa sinne ylös, koska siellä voi olla se maamaailma. Joo, kaivetaan sinne. Eipä näe siellä tyyppejä. Kaivaks. Amos. No, Tai yksi tyyppi kaivaa, niin ollaan me valmiina ampumaan, niin hyökätään. Mä teen mulle oman käytävän tänne puolelle. Amos, tuu mun käytävälle. me päästiin jonnekin ihmepaikkaan. Ja täällä on joku ihmepaikka. Wow! Mulla on sinkkuja spauni. Meidän sinkkuja. Täällä on meidän käytävä. Sinkka. Mikä linnoi? Kuolin! Kuolema. Vitsi, mä kuolin. Mä valaisin tän meidän ampumispisteen. Eikö niin, että hehkukiviä saa rikkoa? Joku punainen on Ei täällä on muuten sininen.
punaisten oma ampumapaikka. Ainakin sinisillä on hirveä paha ampumapaikka. Apua, hyppy alas. Missä oot? Piilo. Se myös aina pitää rikkoa kaikki hehkutit. Mitä siellä tapahtuu? Kuolin mä näet sut. Sitten kun sä tulet meille, niin laitetaan tää YouTubeen. Joo, hyvä. Joko? Joo. Minne muualle muka laitettaisiin? Kappacraft. Tuolla on vielä paljon hehkutit. On nyt kuunnelkaas kaikki. Moro. Sitten Joo, kerran saa vaan, koska mä osaan kuolla niin hyvin. Matias on tunnettu kuolemasta. Niin. Ei mun rakkaus. Mitä sä sanoit? Mun rakkaus on hehkutit jossain. TNT pamahti. Ai mä kuolen. Mä osasin kuolla taas kerran. Ai. Ai, niin, minulla on kaksi. Mikä se oli? Yllätyshyökkäys! Yhdessä oli yllätyshyökkäys. Että se kunnon yllätyshyökkäys, eikö niin? On niin siellä se tappelu käyntiin. Yeah. Oh yeah, baby. Money, minne mä tipuin? Money on floor. Oh, baby. Ricky Barua. It's back, baby, girl. I'm scared. I'm a movie. Oh, hey, with the sky. Hey, what do I? Antti se soittaa, mitä vitsiä. Sano silleen, että me kuvataan video. Mikä hirveä räjähdys? Tänne hyökättiin! Kuolee, sä kuolet. Mä en edes ollut sen. Vai hyppääkö se sinne kaksi? Ai. Minecraftia pelataan taas! Matias! Ai. Mitä vi... Voi paljon sä oot kuvannut, Mooses? 13 minä. 2 minuutin päästä pitää lopettaa. Arvaa miksi? No. Koska täällä pitää olla... Täällä voi olla vaan maksimissaan 15 minuuttia. Ai tänään sä voit olla. Ei kun... Muistaakseni se video? Niin. Mutta me voidaan tehdä tästä 2 videoa. Ei tehdä kahta, mutta mä tiedän mitä. Matias. No. Tän jälkeen tää on kuvattu 15 minä mä tuun teille ja sit jossain vaiheessa jotain. Laitetaan tää YouTubeen, sopiiko? Joo. No niin, tää video voi olla niinku tässä. Vaihdetaanko servu? Mennään Minecraftiin. Ei nyt, koska ei me ehditä olla siellä. No, jätetään tää video tähän ja mä tuun Matias nyt teille ja laitetaan tää tubeen. Okei, joten... Moido! Heippa! Bye!